Ollaan asui Kulmalan puistossa vuonna 1981 valmistunut 3 rivitalon 21 asunnon kokonaisuus. Kohteessa uusittiin salaojat ja rännivesilinjat kauttaaltaan sekä jäte- ja hulevesirunkolinjat. Urakassa uusittiin myös talojen väliset lämpö- ja käyttövesiputket, joissa pyrittiin mahdollisimman lyhyen käyttökatkoon. Urakkaneuvottelussa heistä välittyy rehti asenne. Tasarakennus oli ammattitaitoisen oloinen ja heidän kanssa lähtettiin tekemään pihasaneerausta. Urakan kesto oli noin 4 kuukautta, käsittäen kaikki pinta- ja viimeistelytyöt. Haasteita aiheutti maaston tasaisuus ja riittävä kallistusten saaminen runkolinjoihin. Kohde saatiin kuitenkin toteutettua pitkälti suunnitelmien mukaisilla koroilla ja saatiin toimiva järjestelmä aikaan. Aikataulu piti, kommunikaatio toimii ja tahtotila oli tehdä hyvin. Pinta- ja viimeistelytöiden osalta kohteessa uusittiin piha-alueen asfaltoinnit kauttaaltaan noin 1800 neliötä autopaikkamaalauksineen sekä asuntojen väliset piha-aidat ja terassit. Projekti tasarakennuksen kanssa oli kaikin puolin toimiva. Tasarakennuksen työjohtaja vastasi aina puhelimeen. Jos puhelin oli varattu, hän soitti heti takaisin. Urakoitsija oli minulle täysin villikortti, mutta jälkikäteen sanottuna ihan hyvä villikortti.